No mun ensimmäiset muistot Fudiksesta on, kun mä oon ollut katsoa mun isoveljen pelejä. Ja sitten mun piti harjoitella pomputtelemista ja aina jos mä sain jonkun tietyn lukemaan, niin sitten mä sain muumitikkari iskeltä. Joo, Hyvinkäällä. No, Fudissa on ollut vaan semmonen päälaji, että en mä oikeastaan niin kuin hirveästi ole mitään muuta harrastanut. Että se on ollut semmonen ykkösjuttu. No mun iskä valmensi mua ja mun joukko, että silloin Hypsissä, niin se oli kyllä silloin koko ajan semmoinen tosi tärkeä juttu. Ja oisiks mä sitten, jos mä en väärin muista, niin 12-vuotiaan sit siirtynyt klubiin, eli HIK:hon. Ja ollut siellä sitten sinne naisten joukkueeseen asti. Niin tota, ehkä siinä joskus 12-vuotiaan, 11-vuotiaan. No jokaisesta joukkueesta on saanut jotain hyviä juttuja aina käteen ja jotenkin tuntuu, että on kasvanut ihmisenä tosi paljon aina niin kuin vuosi vuodelta. Että ehkä jokaisesta eri seurasta on tullut koko ajan semmoisia niin kuin hyviä juttuja myös, mitkä on kehittänyt niin kuin uralla eteenpäin niin kuin pelaajana ja myös ihmisenä. No silloin mä asuin vielä kotona, kun mä pelasin klubissa, että mä aina matkustin sen 45 minuuttia Hyvinkäältä sinne Helsinkiin, mutta tota, mä muutin silloin Ahvenanmaalle silloin 17-18-vuotiaana siinä vaiheessa. Niin silloin mä muutin ekan kerran itsekseen. Kyllä mä tykkäsin tosi paljon olla siellä, mutta toki kun mä olin niin nuori, niin oli paljon opittavaa, niin kuin, mitä just ehkä pärjää itsekseen, mutta se Fudissa oli niin tärkeä juttu, että ehkä sen takia uskalsi ottaa tuommoisia riskejä, että lähtee yksin niin kuin vähän kauemmas kotoa. Että ei sieltäkään semmoisia niin kuin negatiivisia muistoja ole silleen jäänyt. No mä oon kyllä tykännyt tosi paljon asua täällä, että on tuntunut tosi kotosalle. Ihmiset on tosi mukavia. Joukkue on ihan superkiva. Kaikki on tosi tärkeitä ihmisiä. Ja jotenkin tuntuu, että on saanut kehittää itseensä pelaajana täällä ja ihmisenä tosi paljon. Että olen kyllä tykännyt tosi paljon niin kuin olla täällä. Ja totta kai mulla on ollut tosi paljon loukkaantumisia tämän 3 vuoden aikana, että on ollut sitä nilkkaa mennyt ja nyt meni toi polvi, mutta on tosi hyvät olosuhteet niin kuin ollut kuntoutukseenkin. No mä itse asiassa koen sen sillai tosi hyvänä asiana, koska se tuo vähän semmoista vastapainoa niin kuin siihen Fudikselle, että saa jotenkin niin kuin ajatukset hetkeksi aikaa johonkin muualle. Ja se myös jotenkin, mä koen, että se työ on myös ehkä kasvattanut mua sillai henkisesti pelaajana tiettyyn suuntaan, kun siinä kumminkin työnkuvassa näkee tosi paljon niin kuin ääripäästä ääripäähän juttuja, niin se on ollut semmoinen hyvä juttu myös. No toi on ollut kyllä ehkä semmoinen henkilökohtaisesti semmoinen ehkä raskain vuosi, kun ei ole ollut niin kuin treeneissä tai peleissä ihan täysillä mukana. Että toi on ehkä tosi paljon niin kuin opettanut semmoista niin kuin pitkäjänteistä työntekoa ja sitten ehkä semmoista niin kuin jotenkin ylittänyt itsensä sillä eri tavalla, mitä vaikka aiemmin. Ja jotenkin joutunut aina muistuttaa itselle joka päivä, että miksi tekee tätä ja muistuttaa niistä tavoitteista, mitkä on itselle laittanut, niin kyllä mä koen, että se niin kuin pidemmän päälle on sillai, niin kuin auttaa sillai ehkä omalla uralla niin kuin, tai omalla uralla etenemistä sillai jatkossa. Että on henkisesti paljon vahvempi mitä aiemmin. No kyllä mä ehkä jossain välissä haluaisin niin kuin, pelata jossain niin kuin, ehkä hieman isommassa seurassa tai sitten jossain muualla kuin Suomessa, että ehkä haluan nähdä niin kuin maailmaa ja silleen entistä enemmän kehittää itsensä ihmisenä ja pelaajana. Mutta tota, nyt tämän loukkaantumisen jälkeen niin oppinut myös elää hetkessä ja miettiä silleen hetki kerrallaan, että mitä nyt tapahtuu, että ei liikaa mieti niin kuin tulevaisuutta. No, mä oon ainakin ihan kikseis niistä, että mun mielestä on ihan siistiä niin kuin ylipäätänsä, että on päässyt vihdoin pelaamaan ja niin kuin joukkueeseen mukaan.
100%, että mun mielestä meillä on ollut tosi hieno kausi ja on tosi ylpeä niin kuin kaikista ja sille ehkä se kova työ niin kuin palkitaan, mitä me ollaan tässä nyt se pari vuotta tehty siitä viime liigaputoamisesta tai siitä. No onhan esimerkiksi MM-kisat ollut tai näyttänyt, että on niin kuin ihmisiä kiinnostaa tulla katsoa niin kuin fudista ja on tosi tasokkaita pelejä, että ehkä sille kannattaa tulla itse katsoa niin kuin Harjulle, että miltä pelit näyttää, niin pystyy sitten jokainen tekemään oman päätöksen siitä, kiinnostaako vai ei. No, vaikea kysymys, mutta mä veikkaan, että olisi tosi tärkeää pitää ainakin siitä fyysisestä kunnosta huolta. Ja sitten toki, jos tulee jotain perheasioita tai muuta, niin voisi sopimuksissa myös olla mahdollisesti semmoinen niin kuin äitiyslomapykälä, että se on mahdollista toteuttaa kauden aikana, jos on tarvetta. No mun mielestä ehkä se lähtee sieltä niin kuin treenikentältä, että miten hyvin niin kuin treenataan ja sitten ehkä semmoinen niin kuin joukkueen sisällä semmoinen dynamiikka, että miten niin kuin pelaajat toimii keskenään ja kykenee tekemään niin kuin yhteistyötä sillai kentällä ja kentän ulkopuolella. Ja sitten toki niin kuin yksilöiden pitää olla sen verran hyviä, että pärjää sitten peleissä. Se on varmaan semmoinen, mikä nyt ekaksi tulee mieleen. Mulla on ollut ura-aikana aika monta valmentajaa, kun mä oon ollut eri seuroissa. Niin ehkä jos mä ottaisin kaikilta jotain hyviä puolia, niin kun nostaisin tässä, niin ehkä semmoinen niin kun vaativa, sit kunnianhimoinen, mutta samalla semmoinen tosi helposti lähestyttävä ja semmoinen, niin kun, ketä pystyy ehkä myös asettumaan jollain tavalla pelaaja-asemaan, niin kun itse kenttäpelaajan, mutta myös vaihtopelaajan ja myös ehkä treenikentällä semmoinen niin kuin jotenkin semmoinen, keltä voi pyytää neuvoa ja hän kykenee ja haluaa myös oikeasti auttaa, jos menee kysyä apua. Jos valmentaja on pelannut itse, niin se ehkä pystyy paremmin niin kuin asettua siihen pelaaja-asemaan, kun se tietää, että niin kuin konkreettisesti, että mitä se pelaaja on käynyt läpi. Niin kuin ajatuksia ja fiiliksiä vaikka ennen matsia tai pelin jälkeen. Mutta ei ehkä ole välttämätöntä, että on itse pelannut, mutta totta kai se tuo plussaa. No ehkä se, mitä mä oon nytkin oppinut tämän loukkaantumisen kautta, että se pitkäjänteinen työ palkitsee aina, että kun jaksaa tehdä vaan hommia päämäärätietoisesti, niin se aina jossain välissä palkitaan. Ja fudis on paras laji, mitä löytyy maailmasta, niin ehkä sen takia kannattaa kokeilla.